No niin, morjesta vaan kaikille Kaostsinen YouTube-kanavien katselijoille. Me ollaan tosiaan aloitettu juuri YouTube-kanavalla nuo tilaajatasot, ja sieltä löytyy 3 erilaista tilaajatasoa, joten ennen kuin katsotte tätä seuraavaa haastattelua, niin käykää myöskin katsastamassa nuo tasot, ja jos te haluatte tosiaan tukea enemmän meidän toimintaa, laittakaa joku niistä tasoista tilaukseen, eipä muuta. No niin, morjesta vaan kaikille Kaostsinen lukijoille ja videoiden katselijoille. Me ollaan täällä Kalliossa Helsingissä omalla studiolla ja meillä on täällä vieraana Koko Luukasoja, joka saatiin mahdutettua tähän videoon. Mitäs teille kuuluu? Ihanaa. Loistavaa. Emme malta odottaa, että pian albumi on pihalla. Miten on kokonaisuudessaan vuosi lähtenyt teillä käyntiin? Varsin hyvin, että sinällään, että nyt ollaan viimeistelty levyä ja näitä hommaa kesää kasaa. Settiin pystyy, että kohta meillä taitaa olla kesän ensimmäiset PA-checkit, että saadaan hommat kulkee varsin vauhdikkaasti kesälle. Ei oikeastaan lisättävää, että tosiaan ollaan PA-treeneihin menossa ja pari viikon päästä alkaa keikat sitten Seinäjoen varttibaarista ja sitten onkin maalissa. Luhtikuun aika täynnä keikkoja. Kiva päästä soittamaan tyyppistä aika. Mä katsoin, että teillä on kalenteri aika täynnä, niin ootteko te semmoisia, että kuitenkin jatkuvasti käytte treeniksellä treenaamassa, vai tuleeko teille sellaisia pausseja, että ei tehdä mitään niin kuin hetkeä aikaa? No siis tällä hetkellä olisi tilanne, että meillä on varmaan noita vanhoja biisejä soitettu ehkä silleen niin kuin 4 kuukauteen läpi, että ollaan keskitytty vaan uuden matskun läpi vetämiseen tällä hetkellä. Mutta kyllä me nyt aika silleen aktiivisesti treenaillaan muutenkin. Vai? Niin, no ehkä tuossa niin levyn tekoprosessin aikana, niin sitten se ei ollut ehkä niin semmoista treenauspainotteista, mutta kyllä siellä niin treeniksellä oltiin ja lähinnä sitten keskityttiin siihen niin uuden materiaalin tekemiseen, mutta kyllä siinä oli silleen niin treenitreeneistä aika pitkä tauko myös siinä vaiheessa. Teettekö te levyä aina silleen niin kuin treeniksellä yhdessä vai onko se sitä, että lähetellään tiedostoja pitkin internetin ihmeellistä maailmaa? No, ehkä niitä demoja tälle albumille tehtiin pitkälti silleen pikkasen niin kuin pienemmillä kokoonpanoilla treeniksellä ja sitten toki niin kuin yleensä se on lähtenyt siitä, että jollain on joku idis ja sitten lähdetään sitä työstää porukassa. Sitten sen jälkeen me sitten yleensä kokoonnutaan treenikselle ja ruvetaan ratkomaan asioita kimpassa ja sitten niin kuin ehkä semmoisella työstömeiningillä se on nyt niin kuin tämä albumi tullut, että ei mitenkään yhden illan ihmeitä. Kyllä, kyllä. Kyllä tuolla levyllä. No teitä on kuitenkin niin kuin bändissä 6, niin siinä on kuitenkin 6 eri mielipidettä myöskin asioihin. Niin kuinka haastavaa se on niitä uusia biisejä tehdä? Onko teillä useasti äänestyksiä, että mihinkä suuntaan päin mennään? Mä sanoisin varmaan, että me ollaan Iivarin kanssa niin kuin keskenään jotenkin ne suurimmat kädenvääntäjät ja nokan nyrpistelijät. Ja sit musta tuntuu, että varsinkin Matias nyt tällä levyllä, kun on tähän ensimmäistä kertaa tullut niin kuin meidän albumi tekee, niin sitten on ottanut sellaisen ratkojan roolin, että siinä vaiheessa, kun mulla on kaikki muut vähän kulmat kurtussa, että lähteekö tämä, niin sitten sieltä tuleekin jotain niin kuin oivallista. No mitä mä pelkään on levyn nimi ja 8.3. eli ensi viikolla tupsahtaa, niin mistä tollainen nimi? Ehkä lähdettiin rakentaa tekstien puolesta albumia teemoista häpeä ja tässä oli varmaan niinku ensimmäinen niinku teema, mikä siellä niinku kantautui ajatuksissa, miten niinku biisejä ruvettiin kirjoittelemaan ja sitten sit niissä kappaleaihoissa niiden valmistuttua niin toistui niinku erilaiset pelon ajatukset ja se oli niinku itse asiassa melkein ihan viimeisimpiä niin kuin tekstien viimeistelysessioita, eli niitäkin me ollaan työstetty kyllä niin kuin pitkään jokaisen kappaleen tekstiin, ja sitten ihan loppuvaiheessa niin kuin me ollaan Jessikan kanssa sit näytetty se koko muulle porukalle, ja sitten sieltä niin kuin kyseenalaistetaan sit niin kuin semmosia viimeisiä rivejä, että mä en ehkä ihan ymmärrä, mitä tässä tarkoitetaan, ja ne hiotaan, ja sitten sit yksi itse asiassa rivi, mikä sieltä muutettiin albumin viimeisestä kappaleesta, oli joku toinen rivi, ja sitten siihen päätyi rivi nimeltään Mitä mä pelkään ja about viimeisin asia, mikä sille albumille päätettiin, kun kaikki biisit oli tehty, niin oli tämä title, joka sitten löytyi jotenkin kaikkien niiden teemojen yhdistyessä tuohon yhteen lauseeseen, niin siitä. Onko siinä joku semmoinen tosiaan semmoinen niinku yhtenäinen teema vai onko ne kuitenkin niinku irrallisia kappaleita kaikki? No toki ne niinku ei ne siis missä varsinaisessa kronologisessa järjestyksessä mene tai ei tämä mikään konseptialbumi ole, mutta,
Mutta kyllä, niinku, kyllä mä näen, että et ne kaikki nivoutuu ehkä sitten loppujen lopuksi siihen yhteen lauseeseen. Ja toki siis en miellä niinku sitä silleen, välttämättä se tarvii niinku kirjaimellisesti tarkoittaa joka kappaleessa jotain, mutta on siinä ajatus, että se ei ole vaan niinku random biisei. Kyllä, kyllä. Random järjestyksessä. No tosiaan niin yleensä tavataan sanoa, että kolmas albumi on semmoinen käänteentekevä ja uraa määrittelevä. Niin oliko teillä joku semmoinen tietty suunta, mihinkä te halusitte bändiä viedä tälle levylle? No siis me ollaan ekan levyn jälkeen jo mietitty sitä, että me haluttaisiin vähän semmoista muutakin monipuolisuutta levyyn kuin pelkästään semmoista jyrää kitara rockihommaa. Ja musta tuntuu, että nyt tämän levyn kautta me ehkä ekan kerran saavutettiin se tavoite jollain tasolla. Että meillä on nyt ollut, kun Matti on ollut mukana tekemään tätä vahvasti niin kuin tuottajan roolissa ja soittamassa, niin sitten sieltä on löytynyt ehkä kokonaan uusia kulmia synan ja pienon kautta biiseihin ja biisien sovituksiin ylipäätänsä, mitkä on ollut tosi freesejä meille, niin varmasti monipuolisen levy Luukasojalta tähän asti. Onko se ollut tosiaan niin kuin Matilla tavallaan iso rooli tuossa, että te olette aikaisemmin jäänyt ehkä vähän jumiin jossakin niissä kohdissa? Joo, no siis pitkälti se on mennyt siihen, että jälkituotannossa mä oon himassa sille midikiipparilla laittanut sinne synalinjoja pohjalle ja sitten sanonut, että nyt tässä on niin tämmöinen uusi kerros, niin nyt ne on ollut sitten alusta asti silleen, että jos niin kuin sovitusvaiheessa treeniksellä on tehty niitä, mietitty niitä vähän niin pidemmälle jokaista biisiä, joka niin kuin kantilta. Ja sitten toki meillä oli tässä jo lähtövaiheessa sit niin kuin se eroavaisuus, että Matin lisäksi tähän tuli niin kuin ulkopuolinen miksaaja. Iivari on miksannut kaksi aiempaa levyä ja sitten Väinö myös uutena äänittäjänä meidän kanssa. Ja tuntui, että sekin oli ne tavallaan ne sessiot semmoisia, että sit siinä vaiheessa meidän bändissä oli 7 tyyppiä, kun oltiin studiolla, että moni asia tehtiin jotenkin enemmän yhdessä niin kuin kaiken suhteen ja myöskin saatiin uusia tyyppejä siihen. Ja kysymykseen, että määritteleekö tämä jotain, niin ainakin toistaiseksi varmasti joo. Ja mun mielestä ainakin parasta Luukasojaa tähän mennessä. Kun te teette levyä, niin mietittekö te useasti live-tilannetta? Teettekö te musiikkia tavallaan nykypäivänä liveä varten, kun te olette kuitenkin saanut keikoista jo aika paljon kokemusta? No aika vähän mietitään sitä live-tilannetta. Että kyllä me pitkälti laitetaan niinku biisit eka purkki. Ehkä jossain biiseissä on semmosia kohtia, missä ollaan sillä, että hitto, tää tulee varmaan niinku bängään liven. Mutta ei me sillä varsinaisesti niinku tehdä niitä ehkä live-tilanteet varten. Mutta te olette tavallaan kuitenkin oppinut jo ehkä jonkun verran näkemään, että mikä ehkä teidän yleisössä resonoi. Joo, ehkä jonkun verran. Varmaan myös ehkä sitä studiolla myös koitettiin aika, ainakin mun mielestäni, ainakin itse koitin tosi paljon rajoittaa sitä niin kuin raitojen määrää. Et toki laserikitaraa löytyy ihan helvetisti ja sitä pitääkin olla, koska se on Luukasojan soundi, mutta sille pyrittiin siihen, että ne asiat, mitä studiossa tehdään, niin olisi jollain tavalla replikoitavissa kuitenkin livenä. Tai ainakin siihen mä jotenkin tosi paljon niin kuin tähtäsin. Ja mun mielestäni siinä onnistuttiin tosi hyvin. Nyt ollaan ruvettu perkaamaan livesettiä kuntoon, niin kyllä sen huomaa, että ne toimii tosi hyvin. Vaikka kyllä ne on aika isoja sovituksia myös. Mutta ei me kyllä sitä siinä niin kuin biisin tekovaiheessa mietitä. Vasta sitten siinä vaiheessa, kun sitä äänitetään, niin ehkä vähän ruvetaan laskemaan 1+1. No onko tarkoitus livenä soittaa koko levy läpitte? No tästä me just eilen viimeksi taidettiin keskustella treeneissä. Ja ihan varmasti tullaan ainakin, tai uskallan sanoa, että joillain keikoilla, ellei kaikilla, niin kuulemaan kyllä koko tämä kolmas. Niin tavallaan, jos soundia monipuolistetaan, niin luulisin, että teillä on myöskin itsellä iso hinku päästä sitä soittamaan, sitä monipuolisempaa musaa. Todella, joo. Ja toki vielä me ei ole päästy perkaa, että mitä me keksitään noihin vanhoihin biiseihin, mutta se, että joka keikka tehdään tänä keväänä kuudestaan, niin Niin tulee väkisinkin uutta siihen. Niin, myös ehkä jo aivan kuultuihin kappaleisiin. Sun pitää nyt näyttää sun monipuolisuus, että kaiken näköisiä instrumentteja vaan haltuu. Jokaisessa biisissä eri instrumentti siellä lavalla. Että eikö se about silleen ole? Tässä on vielä aikaa opetella. Ja itse asiassa yhtä aikaakin, miten se tamburiini ja kippari ja miksei kitarakin tässä. Ennen kuin lopetellaan, niin hieman niin kuin tulevaisuudesta, niin miltä näyttää teidän vuosi kokonaisuudessaan? Hyvältä. Ainakin tällä hetkellä odotan innolla myös nyt
No totta kai näitä keikkoja keväällä, mutta myös kesää näyttää hyvältä. Syksystä se on vielä mysteeri tällä hetkellä, että varmasti sekin tulee näyttää vielä hyvältä. Että... Tämä oli aika poliittinen vastaus. Onko teillä bändillä ollut koskaan niinku haaveita päästä Suomen ulkopuolelle soittelemaan? Mä en usko, että meillä on kellään ehkä ollut, ellei Iitalla nyt ole. Mä pelkään niin paljon lentämistä, että mä en todellakaan halua. Saatiin siitä vastaus varmaan, että ei ainakaan pyritä nyt sit syksyllä ulkomaille keikoille. Että tota, ehkä musta tuntuu, että kaikki meistä on ottanut vain enemmän, niin kuin, että saadaan tämä levy ulos ja katsoa, miten se lähtee siitä elämään. Että isoja odotuksia on varmasti kaikilla. Mutta... Kyllä. Hei, iso kiitos teille koko Poppolle, että pääsitte paikan päälle ja kaikkea hyvää tuohon tulevaan levyyn. Haluatteko sanoa lopuksi vielä jotain Kaoottisille lukijoille loppuun? Levy tulee tosiaan 8.3. Se voi ennakkotilaa nyt. Tuli just painosta uunituoreet levyt. Ne on hienot. Tulkaa keikoille. Helsingissä 2.3. nyt levyjulkkarit, niin on Toroksissa. Vieläkö on lippuja? Sinne on vielä lippuja, nyt saa tiketissä napattua vielä. Eli kannattaa olla nopea. Kiitos. Kiitos. Kiitos.